No niin, tervetuloa nyt uudestaan tänne Subnautikan pariin. Ja nytten viime jaksossa mä käytin etsiä nyt pöytäkorea ja yritin saada staasikivääri. Nytten ennen tätä jaksoa mä tein tämmösen ylimääräisen huoneen. Tein tästä tämmösen niinku varaston. Nyt mä hankin vähän jonkin verran resursseja. Täällä lyijyä ja litiumia. Sitten täällä on vähän sekalaista. Magneetiittia. Sitten en hakenut lisää titaania. Kvartsia, kuparia ja sitten pöytäkorallia, no sitäkään hakenut, no niin. Ja sen täällä oli timanttia, hopeaa, kultaa. Ja niin, sitten mulla kävi pari hauskaa juttua siinä samalla. Niin yksi, kun mä olin tässä näin, niin sitten tähän näin oli tullut riuttaselkä. Niin se tässä niinku oli jumissa näissä mun asu. Niin tämä! Niinku, se oli tässä tossa noin. Niinku tässä, missä mä nyt olen. Ja nyt se on täällä vetää. Voi hyvänä aika sun kanssas. Ja sitten toinen juttu, niin te näette kun tuolla on mun merimittari. Niin kävi semmonen, kun mä menin siltä saarelta hakemaan resursseja. Siin kävi sitten semmonen juttu, että mä ajoin sen merimittarin vähän niinku liian siihen rantaan, ja sitten mä en oikein saanut sitä takaisin veteen. Niin sitten mä ajattelin, että mä menen hakemaan ne resurssit ja tuun sitten kattoon. Niin sillä väli se oli mennyt maan sisään. Ja mä en saanut sitä pois sieltä. Et se on nyt siellä jumissa. Ja meidän täytyy tehdä uusi merimittari. Että hienoa. Hienoa Subnautica. Hienosti tehty. Nää kaksariutta. Tässä on kaksariutta selkää. Voi hyvänä aika. Onko se oikeassa tuossa putkessa jumissa? Oi herttinä aika noitten riuttaselkien kanssa. Mutta niin, no, tehdään uusi merikoi. Tehdään sinne uudet päivitykset, ynnä muuta. Joo. Titaaniharkko, voimakennon lasi 2, voiteluaine lyijy. Niin on, kyyläköynnöksiä mä en muistanut ottaa mukaan. Me tarvitaan nytten 1 kyyläköynnös siemen nippu, 10 titaania, 4 kvartsia, 1 lyijy ja sitten se voimakenno, joka sitten mulla on valmiina tehtynä. Ja niin, sitten mä myös tein tommosen yhden tommosen niinku monikäyttöisen huoneen lisää. Ja sitten mä tein sinne sängyn, niin me voidaan niinku nukkua öiden yli. Joo. En mä hirveästi muuta tehnyt, lähinnä keräilin resursseja. Mutta joo, nyt vähän semmosia kävi tässä kuvauksen ulkopuolella. Ja siis musta tuntuu, että toi riuttaselkä oikeesti on tuossa jumissa tuossa putkessa. Ja tässä on muuten merirokko, jonka minä haluan. Joo, se on siinä putkessa jumissa. Hienoa työtä. Mutta niin. Niin joo. Niin sitten täältä tehdään tää voiteluaine. Tehdään nyt niitä monta. Tehdään suoraan monta. Ja sitten viedän tänne ylös. Se oli tämä kaappi. Joo. Ja sitten kuparimalmi oli täällä. Ei. Sitten se oli täällä. Joo. Me tarvittiin titaania. Nyt oli täällä. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. No ja sitten tarvittiin sen voimakenno, joka on tuolla alhaalla. 1 lyijyn, joka oli sitten täällä. Ei, vaan täällä. Ei. Tää on vähän sekavaa, kun kaikki on samannäköisiä, mutta joo, täällä. Ja sitten niitä kvartseja. Kvartsi oli tämä täällä. Näin. Nyt meillä on jano. Syystä X. Niin, aloitetaan tekemällä lasit. Jaha. Sinne meni se virta. No, mennään nukkumaan. Saadaan vähän lisää virtaa sillä.
hienot pelimekaniikat. Mekaniikat, jotka eivät toimi oikeesti. Mutta joo, no niin. Ja sitten, sen jälkeen kun ollaan saatu nämä merikoehommat ynnä muut tehtyä, niin tarkoituksena oli, että niin kuin stasikivärit ynnä muut, että tehtäis tämä, mikä tää nyt on, niin tehtäis meillä lisää huoneita, ja sitten tehtäis noita, ruvettais noita kasveja kasvattaan. Että niin kuin saatais niin kuin ruokaa, että tarvitsis ruokaa ja juomaa, ettei tarvitsis aina mennä noiden kalojen perään. Niin. Se on voimakenno. Joku siellähän se oli. Tuossa. Ja no niin, sitten hankitaan meille uusi merikoi. Oi hyvänen aika näitten riuttaselkien kanssa. Kato nyt, siis tällä, just vähän tälleen niinku kävi sinä aikaisemminkin. Siis oi hyvänen aika. Ei, ai. Oi, että noitten riutta selkien kanssa. No, joskus täytyy vaan kestää ja elää. Mitä mul puuttuu? On se voiteluaine. No, odotas nyt täältä jostain kalaa mukaan. Kala. Nämä on hyvin outoja, nämä riuttaselät. Sanokaa mun sanoneen. Niin, odotas täältä pari kalaa. Täältä odotetaan tuo. Sitten odotetaan tuo. No niin, riuttaselkä, painuu mäkeen. Mene sinne pinnalle, mistä tulitkin. Mutta niin, keskitytään asiaan. Paistettu Reginald. Ja meidän täytyy tehdä uusia virtalähteitä. Esimerkiksi vaikka jokin ydinreaktori, mutta lämpöreaktori esim. Vaikka. No, mulla yhä on jano, mutta ihan sama. Tämä kaappi. Näin. Nyt me saadaan uusi merikoi. Mutta, siis voi hyvänen aika sun kanssa riuttaselkä, painu jo nyt mäkeen. Oh. Kyllä on ongelmallista. No niin, sieltä se jano tuli. Ja nyt. No, heitetään sitä uudelleen tänne pinnalle. Näin. Hetkinen, voiko tää toimia? Se toimi! Hetkinen. Kiivetään. Ei, vaiskaan hoidetaan nyt tää homma kotia. Merikoi! Valmistu! Joo. No sitten se on valmis. Nyt päätyis vaan muistaa, mitkä värit sinä... Tai mä about muistan. Mä en ihan kaikkia muista. Mä muistan kaksi väriä, kai kolmesta. Tai neljästä. No, tehdään semmonen, miten nyt tulee. Eli mä muistan, että sen... pääväri oli niinkun... tommonen... punainen. Sitten sisätilat oli aika keltaiset. Ei ihan, se oli tämmöset keltaiset. Tämmöset raita yksi olis... varmaan tämmönen sininen. Ja nimi on varmaan... laitetaan se vihreäksi. Katsotaas. Näyttääkös tämä hyvältä? Toi nimi ei kyllä oikein näytä hyvältä. Eikä toi raita ykkönenkään. Raita yksi. Vähän pitää laittaa niinku tummemmaks. Sekä nimi. Näin. Olisikohan tämä parempi? No, tämä on parempi. Mitä tuolla vedessä meni? Oliko se vaan hiekka hai? Varmaan. Ja niin samalla myös menetin ne mun päivitykset. Ja nekin täytyy tehdä uudestaan. Että hienoa minä.
hienoa tämä peli. Mutta niin, joo. No eiköhän se ole siinä. Sitten vielä nimetään sen merimittariksi. Merimittari. Näin. Nyt se on merimittari. Ja sitten, mitäs vaatii merikoin syvyysmoduli? Lasia 2, titaaniharkko. Mutta, selvää. Mutta käydään hakemaan tuolta jostain rakkokalaa. No hetkinen. Mehän saadaan 2 desifioitua vettä. Kun mulla on täällä yksi semmonen korallinäyte. Sekä yksi suolakin täällä varastossa. Niin. Ei. Niin se on täällä. Näin ja näin. Noni, sitten fabrikaattori. Täältä valkuaisaine. Valkuaista. Mutta niin, sitten siitä vettä ja mums. Noni. Ja käydäs toi mun skannerihuoneessa on mut taas. Koska mä en tartte noita. Noni, titaaniharkko. Ja. Mikä se nyt oli? Niin, lasia 2. Ei sieltä. Joo. Noin, sitten saatiin ne titaanit. Ja sitten kvartsit on nyt jo melkein mennyt. Hienoa. Tän tehdään tossa toi titaaniharkko nyt ensiksi. Sitten siitä lasi. 1. Ja lasi 2. Ja sitten, kiitos. Ja niin on muuten, kun mä kävin siellä saarella, siinä saaren vanavedessä veti semmonen linssisilli, mutta siitä lähti jotain semmosia keltaista vanaa. Täällä on edistynyt, ja mä skannasin sen, niin täällä on edistynyt tiedot entsyymiä kantava linssisilli. Ja siis tää on mullakin ihan uusi juttu. Että ne, jotka haluaa, niin lukekaa pois vaan. Joo, semmonen pieni vahinko kävi siellä samalla. Ihan hyvä, että muistin. Niin, kuu altaa sen ja tehdään sitten se syvyysmoduli V1. Ja 12 minuuttia kuvattu. Ja niin, syvyysmoduli V1. Valmistu. Näin. Ja sitten heitetään se sinne. Noin. Ja sen jälkeen tarkoitus olisi tehdä se varastotila, niin siihen, mä muistan, että siihen tartti 2 titaania. Taas toi. Niin 2 titaania. Sekä sitten litiumin. Kunhan löydän sen. Niin täältä 1 litiumin. Näin. Ja sitten mä saan sen venikoin tavarasäiliön sinne. Joo. Niin tää on yleisesti. No se on 3 titaania. Mun te otetaan tää pois, koska... Ja jos tuolta kuuluu tommoista taustaääntä, niin se on vaan äitin ompelukone. Sitten äiti rupesi ompelemaan näköjään. Mutta... Niin, mutta se on vaan jos. Mä en tiedä kuuluuko se, koska se tänne kuuluu tänne mun huoneeseen, missä mä kuvaan. Mä en tiedä kuuluuko se teille sinne videon toiselle puolelle mitä lie. Missä mun titaanit on? Täällä. Näin. Ja niin, mutta no, jos kuulette, niin sen, siitä vähän enempää välittämättä mennään pääs tekemään se tavaramoduuli. Näin. Säilytysmoduuli. Se valmistui. Ja sitten kiinnitetään se tänne näin. Pum. Ja sitten pum. Noniin. Nyt saadaan ihan melkein samanlainen kuin silloin ennen. Mutta niin, nyt mennään siihen juttuun, mihin me viimeksi jätiin, eli tehdään se staasikivääri. Ja sitten katsotaan, mitä se vaatii. Välineet. Mikrosiru, akku, magnetiitti, 2 titaani. Niin mikrosiru oli nytten 2 magnetiitti me tarvitaan. Sitten 2 pöytäkorallinäytettä. Sitten litium. No litiumia sen ei tarttenu. Kultaa sen tarttee, koska mikrosiru. Sitten mä tarteen 2 pöytäkorallinäytettä.
Kuparimalmia 2. Ja sitten sitä titaania. Ja se oli täällä kaapissa. Niin jos sä yrität avata kaapin liian kaukaa, niin se tekee tollasen tempun. Mikä on ärsyttävää. Mitäs muuta se vielä vaati? Magneettitie 2. No, haetaan sitten uudestaan. Niin ja sitten siitä tehdään mikrosiru. Antaa se valmistumaan, sillä välin kun se valmistuu haetaan magnetiittimme. Missä sinä olet? Et täällä, oletko täällä? Olet siellä. Näin. Kun se jää tähän odottamaan. Oo, aika siistin näköinen. Tymmöntää. Noniin, kiitos. Sitten staasikivääri valmistumaan. Se on hieno. Pum! Sitten. Sitten testataan sitä saman tien. No niin, hei, riutta selkä. Ladataan jo tulta! Riuttaselkä? Mä ammuin sua. Ja siis, mitä vitsiä? Kyllä mä pystyn selviytymään niin kauan, kun mä pääsen pois täältä. Jos mä edes pääsen pois täältä. Jo hetki, kyllähän mä saatan päästä pois täältä. Koska mun on se raketti. Mutta niin, näin tää vehje toimii. Pum! Mihin se osu? Pum! Mihin tää osuu? Koko ajan. Nyt se ei osunut mihinkään, mutta... Noniin, ladataan ja... Tulta! En tiedä mihin se osuu. Hetki, se tuota osua mun jalkoihin. Hienoa. Tulta! Joo, tämmönen hieno vehje, mä melkein kulutin sit jo akun. No, pikkuvikoja. Mutta nyt se on valmis. Staasikivääri on valmis ja laittaa sitä tänne akkulaturin tää meidän kulutettu akku. Sekä tämä akku. Mutta niin. Niin. Voitais sitä meidän hienoa viljelmäämme ruveta tekemään. Seuraavaksi pitää vaan keksiä, miten me tehdään sitä. Mä oikeastaan voisin tähän väliin tehdä tänne yläkerran tähän mun asumukseen. Ja se tarkoittaa, että mun täytyy tehdä tämmönen. Mä voisin tehdä sen tähän keskelle. Mä tarvitsen nyt titaania paljon. Mä voisin tehdä sen tohon keskelle. Sen. Niin ton. Mikä se nyt on? Ei. Niin tommosen palkin tohon. Tohon niinku keskellä tätä käytävää. Joo. Tästä nämä kaikki titaanit tätä rakennusprojektia varten. Ja mä uskon, että tullaan tarttemaan lisää. Mutta onneksi meillä on täällä metalliromua. Vai tästä toimii skanneri muuten skannaamaan metalliromua. Tehdään semmonen temppu. Sieltä löydetään sitä. Metalliromu. No niin, skanneri töihin. Otetaan tää akku pois täältä, että säästetään virtaa. Ja annetaan tuon skannerihuoneen ottaa sitä virtaa, ettei nyt ihan kokonaan kulu. Mutta niin, tehdään tämä käytävä. Tai no ei, käytävä. Tämmönen putki tähän. Ja sitten... Tehdään nyt saman tien uusi putki. Koska se me halutaan se vähän korkeammalle, näitä korkeammalle tasolle. Ja sitten X-käytävä. En me saada sen kuualtaan ja skannerihuoneen päälle. Hetkinen, näitä pitää nyt irrotella. Koska me
meiltä loppuu rakennuksen kestävyys. Mikä on huono juttu. Onko täällä tulvi? Joo, täällä tulvi jo. Ei, oh. Korjaa. Siinä tässä tulviminen loppu jo. Tai sitten ei. No niin, korjataan tuo. Skannerihuoneessa ei ole yhtään enempää. Entä onko täällä? Täällä on vuoto. Niin, täytyy noita laipioita näkyään tehdä ensin. Onko täällä ketään? Vesi vaan nousee. Okei, täällä on ihan vuoto. Onko missä tulee vettä? Nouseeko tää vesi enää? Tää vesi ei nouse enää. Tai sitten nousee. Korjannu. Noni, sitten korjataan tämä. Noni. Nyt tää kuivaa tän ja... Mun tarvitaan näitä... Muuten tehdään nyt vahvikkeita. Eli mä tarvitaan siihen litiumia. Sitten kun mä löydän sen. Niin täältä me tarvitaan jonkin verran litiumia. Me tehdään nyt kunnolla meille... Tänne ei välttämättä tehdä nyt ainakin yksi vahvike. Onks tai kaksi? Mutta niin, vahvikkeita. Niin tehdään niitä... Vaikka nyt tohon käytävään. Tehdään vahvike. Ei. Mä haluan... Sillä jos mä teen vaan yhden, niin mä haluan laittaa ainakin sen symmetrisesti. Mä vien sen tänne kuualtaaseen. Tänne perälle. Ei kun niin joo, ei voi. Koska siellä on se moduumi. Tai niinku se päivityskonsoli on siellä. No laitan se tohon. Noin. Pum. Ja sitten laitetaan vielä toinen. Näin, että se on symmetrinen, koska mä en muuten kestä. Näin. Sitten rakennetaan tähän tämmönen. Ja sitten tähän tämmönen. Ja titaani loppu. No käydään tuolta hakemaan sitten vähän metalliromua. Hetkinen. Olisiko, että tää video voisi ehkä pikkuhiljaa muuten loppua. Joo. No, mennään tänne pintaan ja lopetellaan tää video täällä. Nyt on jo tarpeeksi pitkä. Että niin, nyt tässä videossa saatiin staasikivääri tehtyä. Uudelleen tehtiin merikoi. Ja sitten ei oikein muuta edistystä. Saatiin vähän asumukseen lisää vahvuutta. Ja niin, aloitettiin nyt sitten meidän kasvihuoneprojektin tekeminen. Että ei tässä oikein muuta nyt tapahtunut. Mutta niin, nähdään taas ensi videolla, joka on Subnautica. Tai no en mä tiedä, onko se Subnautica, mutta nähdään taas ensi videolla. Varmaan sitten seuraava Subnautica-video tulee olemaan myös tätä rakentelua. Ja niin, nytten, niin kun mä varmaan aion nytten tässä vähän aikaa, niin tehdään pääasiassa Subnauticaa, tulee jotakin muutakin aina väliin. Mutta pääasiassa, ei sen takia, että nyt, hei, tää on todella hyvä peli, mä haluan keskittää tekemisen tähän. Vaan yhdenkin sen takia, että tällä hetkellä mulla on tosi mukavaa kuvata. Mutta niin, ei siitä sen enempää. Nähdään taas ensi videossa, se olisi näkemiin.